ensimmäinen Heidi Kärki. Joko saa aloittaa? Joo, ole hyvä. Kiitos, arvon puheenjohtaja, valtuutetut. Tässä olisi valtuustoaloite selvityksen tekemiseksi. Rytikarin kaupungin osan asukkaat ovat huolissaan Luotolan kiinteistöstä, jota ollaan jättämässä kylmilleen. Siinä on ollut yrittäjä, joka joutuu etsimään uudet toimitilat, keilahallin tiloja ei voi enää käyttää, ja yli 30 vuotta ollut kivenhiontakurssi joutui lopettamaan harrastustilojen käytön. Perussuomalaisten valtuustoryhmä on myös huolissaan alueen elinvoimaisuudesta sekä asukkaiden hyvinvoinnista. Sen johdosta perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää aloitteena, että Kemin kaupunki tekee selvityksen siitä, onko sillä tarvetta ostaa kiinteistö, jotta toimintaa tiloissa voitaisiin jatkaa. Rytikarissa on jo ennestään muutamia todella huonossa kunnossa olevia rakennuksia, ja ei ole suotavaa, että Luotolan rakennus menee pikkuhiljaa samaan kuntoon, koska sitä voidaan edelleen käyttää monenlaiseen tarkoitukseen. Aloite liikenneturvallisuuden parantamisesta koulujen läheisyydessä. Koulut ovat alkaneet ja Kemin kaupungin tulee kiinnittää huomiota kaikkein suojaamattomimman liikenteen, eli lasten koululiikenteen turvaamiseen. Koulu- ja päiväkotiverkko tulee olemaan myös suurten muutosten ja uudistusten kohteena. Niin nykyisellään pysyvien, peruskorjattavien kuin uusien koulujen, lähialueiden ja koulureittien liikenneturvallisuutta on arvioitava uudelleen ja liikenneturvallisuuden parantamiseen on osoitettava lisää resursseja. Perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää valtuustoaloitteena, että Kemin kaupunki laatii koko kaupungin kattavan koulujen lähiympäristöjen liikenneturvallisuussuunnitelman sekä liikenneturvallisuuden parantamiseen toteutussuunnitelman. Lisäksi tulee laatia esitys siitä, miten vuoden 2019 budjetissa tulee varautua koulujen liikenneturvallisuuden parantamiseen. Perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää, että suunnitelmien laatiminen aloitetaan välittömästi ja laatimiseen on osoitettava riittävät ammattilaisresurssit. Toteutussuunnitelmassa tulee keskittyä sellaisiin toimenpiteisiin ja investointeihin, joilla ajoneuvojen liikennenopeudet saadaan alenemaan ja kuljettajat noudattamaan nopeusrajoituksia. Tehokkaita esimerkkejä näistä ovat hidasteet kautta töyssyt sekä nopeusnäyttötaulut. Kiitoksia. Valtuustoaloitepuheenvuoro Tauriainen. Arvon puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää seuraavan aloitteen. Eli aloite koulurauha-asiamiehen nimittämisestä. Koulukiusaaminen on vakava ongelma monissa kouluissa ja oppilaitoksissa. Kiusaaminen haittaa oppimista ja heijastuu kielteisesti kouluyhteisöön, lisäksi koteihin ja koko yhteiskuntaan. Moni kärsii kiusaamisen jäljistä koko loppuelämänsä. Koulurauhan turvaamiseksi ja koulukiusaamisen ehkäisemiseksi tarvitaankin siis uusia keinoja. Perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää aloitteena, että Kemin kaupunki nimeäisi koulurauha-asiamiehen, joka palvelisi koko kaupunkiamme koulu- ja koululaitosta. Koulurauha-asiamies olisi koko sivistystoimen yhteinen, eikä hän olisi sidoksissa yksittäiseen kouluun tai oppilaitokseen, eikä niiden henkilökuntaan. Asiamies voisi olla joko päätoiminen tai sivutoiminen, tai se olisi yhdistettynä kaupungin sivistystoimen muuhun virkaan. Nimitys voitaisiin siis toteuttaa kustannusneutraalisesti. Koulurauha-asiamiehen yhteistiedot tulisi olla jokaisessa koulussa näkyvillä esillä, ja ne tulisi tiedottaa myös koteihin. Kynnys yhteydenottoon tulisi olla myöskin hyvin matala. Me allekirjoittajat esitämme myös, että kyseessä olevalle asiamiehelle annettaisiin johtosäännöllä tai muulla tavoin valtuudet ottaa vastaan ilmoitukset koulukiusaamisesta ja muista vakavasti koulurauhaa häiritsevistä asioista. Hänelle annettaisiin riittävät valtuudet selvittää tapahtumat itsenäisesti, salassapito ja muut säädökset huomioon ottaen. Edelleen hänelle annettaisiin valtuudet ryhtyä tarvittaviin toimenpiteisiin kiusaamistapausten johdosta, ja hän voisi saattaa vakavat tapaukset koulutuslautakunnan tai muiden tarvittavien viranomaisten tietoon. Koulurauha-asiamiehen tulisi antaa vuosittain raportti Kemin kaupunginvaltuustolle,
kertomus koulurauhan tilasta ja kehityksestä sekä tarvittavista ennaltaehkäisevistä toimenpiteistä kaupungin koululaitoksissa. Perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää, että kaupungin hallitus ryhtyy pikaisiin toimiin tämän asian valmistelemiseksi. Kiitos. Kiitoksia. Tämä merkitään pykäläksi 103.